Want to speed up your language learning? Get access to all of our best PDF cheat sheets for free. Just click the link in the description and sign up for your free lifetime account right now. In this lesson, you will learn new vocabulary to increase your language skills. After learning the new words, you will be challenged with a quiz to review them. Yksi sentti. Yksi sentti. One cent. Yksi sentti. Yksi sentti. Yksi sentti. Kaksi senttiä. Kaksi senttiä. Two cents. Kaksi senttiä. Kaksi senttiä. Kaksi senttiä. Viisi senttiä. Viisi senttiä. Five cents. Viisi senttiä. Viisi senttiä. Viisi senttiä. Kymmenen senttiä. Kymmenen senttiä. Ten cents. Kymmenen senttiä. Kymmenen senttiä. Kymmenen senttiä. 20 senttiä. 20 senttiä. 20 cents. 20 senttiä. 20 senttiä. 20 senttiä. 50 senttiä. 50 senttiä. 50 cents. 50 senttiä. 50 senttiä. 50 senttiä. 1 euro. 1 euro. 1 euro. 1 euro. 1 euro. 1 euro. 2 euroa. 2 euroa. 2 euros. 2 euroa. 2 euroa. 2 euroa. 5 euroa. 5 euroa. 5 euros. 5 euroa. 5 euroa. 5 euroa. 10 euroa. 10 euroa. 10 euros. 10 euroa. 10 euroa. 10 euroa. 20 euroa. 20 euroa. 20 euros. 20 euroa.
20 euroa. 20 euroa. 50 euroa. 50 euroa. 50 euros. 50 euroa. 50 euroa. 50 euroa. 100 euroa. 100 euroa. 100 euros. 100 euroa. 100 euroa. 100 euroa. 200 euroa. 200 euroa. 200 euros. 200 euroa. 200 euroa. 200 euroa. 500 euroa. 500 euroa. 500 euros. 500 euroa. 500 euroa. 500 euroa. 500 euroa. 200 euroa. 100 euroa. 50 euroa. 20 euroa. 10 euroa. 5 euroa. 2 euroa. 1 euro. 50 senttiä. 20 senttiä. 10 senttiä. 5 senttiä. 2 senttiä. 1 sentti. Viisi euroa. Viisi euroa. Kaksikymmentä euroa. Kaksikymmentä euroa. Viisi senttiä. Viisi senttiä. 2 senttiä. 2 senttiä. 20 senttiä. 20 senttiä. 500 euroa. 500 euroa. 50 senttiä. 50 senttiä. 2 euroa. 2 euroa.
50 euroa. 50 euroa. Kaksisataa euroa. 200 euroa. 1 euro. 1 euro. 10 euroa. 10 euroa. 1 sentti. 1 sentti. 10 senttiä. 10 senttiä. 100 euroa. 100 euroa. Great work. Here's a reward. Speed up your language learning with our PDF lessons. Get all of our best PDF cheat sheets and ebooks for free. Just click the link in the description.